No, minä itse olen sijoittanut asuntoon ja asuntorahastoon, mutta se, että mikä sitten itse kunkin kohdalla on järkevin vaihtoehto, niin tietysti riippuu vähän tavoitteesta ja siitä omasta riskinsietokyvystä. Jos ajatellaan ihan tavallista kansalaista, niin kyllä suora sijoitusasunto kasvukeskuksessa on mun mielestä kilpailukykyinen vaihtoehto. Sen sijaan itse en suosittelisi lähtemään pienelle paikkakunnalle kuvavuokratuoton perässä, koska kannattaa muistaa se, että kova tuotto ja kova riski, niin edelleenkin tässä maailmassa kulkee käsi kädessä. Turvallisempaa olisi pysyä kasvukeskuksessa ja matalammassa, mutta turvallisemmassa tuotossa. Oikeastaan järjestyksessä asuntoon, rakennusyhtiöön ja sitten rahastoon. Mieluiten sijoittaisin omaan asuntoon, eli siihen asuntoon, jossa itse asun. Omistusasuminen on pitkällä tähtäimellä edullisin asumismuoto. Näen sen salkkua tasapainottavana tekijänä. Kun sieltä tulee se tasainen kassavirta, se antaa sillä tavalla tietyn takeen ja sitten tietysti pitkällä aikavälillä meillä on tullut myöskin aika hyvinkin arvon nousua, mutta sitä mä en näe suurimpana tekijänä asuntosijoituksessa. Sitten taas pörssisijoituksessa on enempi havittelumahdollisuus, siellä ylisuorituotto on mahdollisempi kuin asuntopuolella. Rahastoja on monenlaisia. Ja itse kiinnittäisin aika paljon huomiota kuluihin ja sitten niihin toteutuneisiin, siis kirjanpidossa tehtyihin voittoihin. Itse alan sisällä niin vähän huolestuneena seuraan sitä, että jos Excelillä tehdään raha, niin mä oon sen verran vanhan liiton miehiä vielä, että mun mielestä asuntosijoittamisessa se raha tulee euroina eikä Excelin ruudulla, euroina tilille. Rakennusliikkeessä taas on suuremmat tuottomahdollisuudet. Siellä on erilaisia strategioita, toimintatapoja ja niin edelleen, mutta myös suurempi riski. Jos ajatellaan rakennusyhtiöitä sijoituskohteena, niin nämä nyt on tyypillisesti pörssiyhtiöitä siinä, missä monet teknologiayhtiöt ja metsäteollisuuden yhtiöt ja näin. Ja siinä täytyy olla mun mielestä suorissa pörssisijoituksissa sijoittamisen harrastusta vähintään. Asuntosijoitus suoraan antaa vakaan. Ehkä ei kovin korkeata tuottoa. Rakennusliike antaa korkeampia tuottoja, mutta epävakaa, voi tulla tappiotakin. Ja rahasto on kaikkein paras järjestelijällensä. Tavalliselle kansalaisille oikeastaan indeksirahastoa suosittelisin sillä perusteella, että siinä on matalat kulut ja kunnollinen hajautus. Ja se on sellainen yhtälö, joka tavalliselle kansalaiselle usein parhaiten sopii. Lähitulevaisuudessa huomiota kannattaa kiinnittää erityisesti siihen, että rahoituksen ehdot tulevat tiukkenemaan. Luotonantajia sitova sääntely tulee kiristymään ja sitä kautta on hyvin mahdollista, että myöskin luottojen hinnat tulevat nousemaan tällaisen sijoituskohteisiin. Myös rakentamisen rahoittamisen ehdot tulevat kiristymään ja nähtäväksi jää, mikä vaikutus sillä sitten on asuntomarkkinoihin.